Autot ovat valmiina, rampit ovat siellä valmiina, hirveä kasa romua edessä ja suoraan siis päin. Näin lähdetään temppuun T-Bone Crash, Vesa Kivimäki, Suomi. Ja siellä Vesa on jo autossa. Kaikki alkaa olla valmiina. Tuolta päädystä vauhtia. Ja kun hän on valmiina, niin sitten sieltä tullaan. Vielä testataan tuo kolaripaikka. Näin. Ja näin hyvät naiset ja herrat, olemme valmistautuneet temppuun nimeltä T-Bone Crash ja siellä on tulossa Crazy Vesa eli Vesa Kivimäki tekemään sellaista temppua, jota aiemmin ei Suomessa ole tehty. Kukaan ei tiedä kuinka siinä käydään sitten loppujen lopuksi, mutta kaikki on siellä valmiina ja sieltä ollaan tulossa ja ei muuta kuin vauhdilla sinne päin. Kaikki menisi turvallisesti. No en tiedä voiko näitä hommia turvallisiksi koskaan sanoa, mutta sen tiedän, että aikamoinen rysäys siellä joka tapauksessa on tulossa. Sieltä Vesa ottaa vauhtia vähän kauempaa ja sitten kun sieltä tullaan, niin sitten se on menoa. Enää sitä ei voi muun pysäyttää kuin tuo romuautokasa, joka siellä edessä on. Ja sieltä ollaan ilmeisesti tulossa. Kyllä, näin. Ja sitten suoraan sinne päin. Oi! Oi, oi, oi. Suoraan päin. Oi! Kuinka siellä kävi? Kuinka siellä kävi? Vauhdilla suoraan päin. Oi, oi, oi. Kuinka siellä kävi? Suoraan sinne. Oi, oi. Kuinka siellä kävi? Ja sieltä päin. Oi! Kuinka siellä kävi? Onko siellä kaikki kunnossa? Hyvä yleisö, sieltä nousee Crazy Vesa romuautokasa keskeltä. Vesa Kivi. Kuinka tässä käydään? Toivon mukaan nyt. Ja siellä moottori ottaa vähän kierroksia lisää. Ja ei muuta kuin raju kiiritys. Ja sieltä suoraan. Oi, oi. Kuinka siellä kävi? Kuinka siellä kävi? Aika raju rysäys. T-Bone Crash. Ja minkäänlaisia turvakaaria todellakaan siellä ei ole siellä autossa. Sieltä raju vauhti. Ja tämän jälkeen ei muuta kuin suoraan täysillä päin sinne. No, oi, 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 oi. Kuinka siellä kävi? Kuinka siellä kävi? Onko kaikki kunnossa? Näin hyvä yleisö, hyvät naiset ja herrat, sieltä nousee Vesa, Crazy Vesa Kivimäki ja T-Bone. Sieltä siitä tullaan. Toivotaan, että kaikki menee hyvin vauhdilla päin ja sinne. Oi, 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 oi.
asettuu sinne apumiehen penkille. Joskus auto menee niin riittäväksi, että se on ihan penkkejä myöten kasassa, kun se katolleen lentää tuonne romuauton kasan päälle. Ja näin sieltä otetaan raju kiinnitys, vauhtia ja suoraan sinne. Näin! Kuinka siellä? Suoraan sitten tuonne romuautokasaan. Noin! Sieltä ollaan tuossa vauhdilla suoraan sinne päin ja näin! Kuinka siellä kävi? Kuljettaja Lehinahoin, Vesak ja näin! Tuo auto jäi tosi omituisiin asentoon. Ja sieltä on tulossa Vesa Kivimäki vauhdilla suoraan, ei riitä vauhti, autoa, joka on tuossa kylki tänne päin ja sieltä uusi vauhti, ei muuta kuin suoraan päin. Nyt ei kannata kaikki aivan niinku piti. Onko siellä kaikki hyvin? Auto sukelsi tuolta toisesta autosta